Kuinka tää täältä Suomen on? Tänne laitaan keskityksen. Tykisti keskityksen. Monolan autonomian alueen edistetään. Mä oon haluttu. Kuinka tässä on mies? Kuinka tässä on mies Virkki tuolla tavalla? No perkele! Lunta sataa koko ajan, mistä minä tiedän missä kukakin on. Mä olin lomilla. No, se on kyllä totta. No hyvä kun tulitte. Joka miestä tarvitsee. Se näin. No se vidu ois ollut, te ois tullut kusessa kun perkele torakat tervassa. No, hyvä kun tulitte. Mun täytyy mennä kyllä omalle joukko-osastolle tästä pikkuhiljaa. Nälkäkin rupeaa ja paskaa haisee. Perkele, sieltä on tulossa vihollista pataljonan verran päälle. Omat joukot on täällä linjassa. Puolijoukkue kilometriä kohden. Joka toiselle konekiväärille riittää vaan patruun. Sieltä on kyllä tulossa täydennyksiä, mutta kuormustot ovat juuttuneet hankeen. Tämä saatanan talvi voisi helpottaa. No, ei auta. Menette tuonne linjaan.